Kiitos. Kesällä valssi on aina välillä täynnä yllätyksiä. Nyt meillä on aika hieno yllätyksen hetki, mutta tässä vierelläni Sara. Niin sä tulet järjestämään meidän katsojille huikean spektaakkelin. Nimittäin Sara tulee soittamaan Sinitaivaan kanssa haitaria. Minkä kappaleen sä kohta meidän esittää? Keinumorsianne. Keinumorsianne. Minkä ikäinen sä oot? 9 vuotta. 9-vuotias? No miten 9-vuotias osaa soittaa noin hyvin haitaria, että voi tulla telkkariin esiintyä? No en mä tiedä, se on vaan niin kiva, että se sitä oppii, kun on kiva. No kauan sä oot soittanut haitaria? Suunnilleen 2 vuotta. Ja nyt oot jo TV:s. Mieti, esiintymässä sadoille tuhansille ihmisille jännittäjänä. No ei yhtään. Ei yhtään? Ei. Ei. No onks tää sun eka kerta, kun sä oot TV:s? Ei, mä oon ollut hopeisessa harmonikassa finaalissa ja... No sä oot ammattilainen. No mitä mä tällaisia sit kysyn? No minkälainen keikkasyksy sulla on tulossa? No suunnilleen 8-10 keikkaa kuukaudessa, mut kumminkin liian vähän. No toihan on enemmän kuin mulla. Sinitaivaassa oli 3 vuotta sitten kesäillä.